Kesämatkamme Suomeen ympäri alkoi jo toukokuun lopussa. Iisalmi on pieni viehättävä kaupunki Vuoksi-vesistön Latva-vesistössä. Näillä vesialueilla kulkee enimmäkseen moottoriveneitä ja pieniä purjeveneitä kiinteiden siltojen ja sähköjohtojen vuoksi. Vaikka kesä oli vasta alussa, oli Iisalmen torilla jo vilkasta elämää ja iloisia ihmisiä. Suvena aloitti kesämatkan 100 metrin korkeudelta meren pinnasta. Lähtimme Poroveteltä kohti etelä. Olemme Nerkon kanavalla. Kello on 6:30 illalla. Kohta ajetaan ensimmäisen sulkun, missä olemme ikinä olleet. Hetkeä myöhemmin ajoimme metriä alempana järvellä kohti toista sulkua. Toisessa sulussa laskeuduimme 3 metriä alaspäin. Missä muuten ei ole ollut kuvia tämmöisestä? Korkeakoskella ollaan. Täältä ollaan. Suomen korkein vesiputous. Kauneimmat kohut on jo ohi, mutta onhan täällä kohuja edelleen. Korkeakoski on Suomen korkein vapaana virtaava koski. Sen pudotuskorkeus on 46 metriä.